No niin. Täällä ollaan Haleakala-vuorella. Kuten huomaatte, me ollaan niin korkealla, että pilvet koskettaa maata. Ei olla vielä perillä, eikä taida uskaltaa mennäkään. Aivan sairaan hienoja maisemia, ihan sairaan pelottavaa. Tuolla näkyy toinen vuori ja siinä välissä laakso. Tuolla ilmeisesti taitaa olla maalaaja. Me ollaan ihan pilvien tasolla. Tuokin pilvi tuossa ihan suoraan nenän edessä. Ja nuo tuolla.